ได้ปลาลายลายพี่น้องมือนี่โอ้ปลาติดดังเมลเวลโกท่านน่ะon moikkuja oli saaliina tänään ja tänään putsataan nämä ensin ja tehdään savumuikku myöhemmin. Näkee kipoo. Today we have some small white fish and later evening we going to smoke these white fish. Siet paa lom kwan pinong. No niin, okei. Mä oon sam muikku on now. Some white fish is now salty enough and I start smoke this with an electrical smoker. That's because not can use some big one. Wife's laundry is hanging over there. And now continue. Huomenna viiä eli kivää. Ja nämä muikuthan on nyt tässä suolattu tosiaan merisuola laukassa. Ollut tuossa suolavedessä muutaman tunnin. Täällä on nämä savustuspurut. Laitetaan tuonne uuniin. Oi, oi.
Ja kuten äänestä kuuluu, niin pihalla on täällä elämää. Hetken päästä laitetaan muikut ensimmäinen ritilällinen savustimeen. Ja tietenkin siellä pitää olla se lämpötila tarpeeksi korkea, ihan niin kuin ruokaa laitettaessa uunissakin. Että ensin pitää lämpötilaan nousta, että kypsyminen tapahtuu nopeasti. Ja nyt on muikut savustuksessa. Ensimmäinen satsi. Now some first time there is now some white fish in the smoking oven. Have to wait now some about 15 minutes. 15 minuuttia, niin ensimmäinen satsi on valmis. Siihen saakka. Niin, laitetaan toinen pelille. Nuo puut on omasta miehestä nuo. Joo. Joo, mutta sillä on iso pieni. Niin paljonhan sinä olet tehnyt noita puita kyllä. Niin. Isoja muita. Onko nuotalla veto muikkuja? Onko nuotalla voinut sitten muikkuja? Niin, en tiedä tuota sitä. Onhan se kai. Eihän ne mistään suottukausia nuo, kun sentään ainakin tuolla prismassa oli muikkuja. Niin. Kukkaas tässä kyselee? Puoli pois, että mikä on sen tuolta puolin. On isoja muikkuja ja onhan ne on tosi hyviä, kun just se tuota on niin kuin pyydetty tuolla. Nee. Tässä vaan odotellaan. Mikäs tässä on odotellessa lämpimässä yli 20 astetta. Auringonpaisteessa. Not well done enough, must to wait some 5 minutes.
Okei. Okay. Nyt on ensimmäinen satsi valmis. This is now well done. As you can see, some meat, fish meat start broken. Now I'll give this inside to another people. They are eating the dinner now, and I'll continue to smoke whitefish. See you later. Joo, on ihana kesän ilta. Very beautiful summer early evening here in Finland. I wish you all, who our friends you looking this, can come this white smoked whitefish with us. Maybe someday. Is going to be happen. Why not? Can share time together. No, have to wait more.
5 minuuttia. 5 minutes. Haamin. Oi, oi. No niin. Noi. Nyt kalo is perfect now. Kalo is perfect. Now you can see the color of whitefish. Name in Finnish language, muikku. Nyt on täydellinen väri ja varmasti on makuukin. Taste is heavenly. Maybe a little bit more some salt. That was not enough and not long time enough when I do some sea salt with water. One more. Oh, hot, but very delicious. Now the taste is perfect. This was first time now in
beginning of the summertime when I start do this. So all the time the first episode, I mean the first grill plate was not perfect, but this is normal and this is only a life. And thank you very much for watching, and muistakaa and remember subscribe Isan Finland. So see you next time and happy day for everyone. Bye bye. Okay, now I think now everything is well done. So let's go to look and show this everything okay now. No niin, nyt on varmaankin aika. Oi, pölläkät nousi. No niin, nyt on muikut hienon näköisiä. Hienon näköisiä ja kypsiä. Otetaan virta pois ja lisätään näihin kanssa vähän tätä suolaa samoin kuin tehtiin noihin aiempiin. Ja nyt kun nämä on kuumia, niin silloinhan se tapahtuu toi suola imeytyminen ja ikään kuin sulaminen näppärästi siihen. Sen oikein näkee silmissä, kun suolakide imeytyy tuohon. Tosiaan, joku kerta on oikein mukava, kun syödään yhdessä näitä teidän kanssa. Ja miksei joku päivä. Kaikkea hyvää teille ja muistakaa subscribe Isan Finland. Ja hyvää kesän alkua. Hei hei!